on siinä oven vieressä. Saapu vielä pois. Saapu vielä, se on valmis. En tarvitse enää tänne uunin. Suotte ottaa. Kello on nyt pikkasta vaille yksi, mun pikkuhiljaa tekemässä lähtöä tonne Joensuussa järjestettäville yrittäjyysviikoille. Se mikä tää yrittäjyysviikko on, niin se on lähinnä semmoista tuntuu, että ehkä korkeakouluopiskelijoille tai yliopisto-opiskelijoille, sopi korjata jos on väärässä, suunnattu tapahtuma, jossa on erilaisia luentoja monesta eri aiheesta nimenomaan niin kuin bisnesmaailmasta. Ja minä olen menossa erityisen kuuntelemaan tänään luentoa sosiaalisella medialla tienoamisesta. Niin kuin moni ehkä tietääkin, niin minulla tämä YouTube on sivutyö, eli kyllä minäkin tienaan tällä muutaman roposen aina silloin tällöin. Minä voisin tällä hetkellä itsekin olla siis ihan täyspäiväinen yrittäjä, mutta minä en ihan tietoisesti halua tehdä niin kuin YouTube-videota pelkästään työkseni, vaan minä oikeasti tykkään jopa käydä täällä leipomossa töissä, ja se on minulle sellainen tavallaan henkireikä, että minä pääsen toteuttaa itteni myös ammatillisesti silleen kädentaitojen kautta, että se ei ole pelkästään vaan kameralle höpöttelyä. Me on tosi etuoikeutettu siinä mielessä, että monella ei ole tätä samaa tilannetta, että pystyisi valitsemaan, että haluaako käydä töissä vai ei, vaan monen on pakko käydä kertakaikkisesti töissä. Minulle tämä ei ole pakkopullaa, vaan minä yksinkertaisesti vaan tykkään leipomisesta niin paljon. Tup! On kyllä aivan todella törkeän näköinen tämä meikki, kun vieläkin korjautuu tuo naama sen viime viikkoisen happohoidon jäljiltä. Niin nää on ihan punainen, kun siihen ei tartu meikki. Mikä videoiden tekemisessä on vaikeinta? Voit miettiä tätä itse ihan lyhyesti omassa mielessäsi, että mikä sulle henkilökohtaisesti on videoiden tekemisessä kaikkein vaikeaa. Meidän pitää ymmärtää se, että kameran linssi on eri asia kuin meidän silmät. Ja tässä näkyy esimerkki siitä, että kun kameran linssin vie tuonne, että kuvaa ikkunaan suuntaan, se kuva on noin pimeä. Mutta sitten kun tullaan tänne toiselle puolelle, niin me saadaan noin hieno valo siihen kuvaan. Sopi yrittäjäksi ja yrittäminen on semmoista, että mennään epäonnistumisesta toiseen ja sitten siellä välissä tulee niitä pieniä onnistumisia ja jaksetaan yrittää koko ajan. Hyvä. Tällä hetkellä minä olen kävelemässä kohti mummolaa. Minä ajattelin piipahtaa tälleen yllätysvisiitillä mummon tykönä, koska mummolassa tulee käyty ihan liian harvoin. Joo. Nyt minä löysin vihdoinkin sateensuojan, niin voi pikkasen avata tuota äskeistä yritysluennointia, mitä minä kävin kuuntelemassa. Tuolla jälkimmäisellä luennolla puhuttiin lähinnä sellaisesta yritysmaailmasta ja yrittämisestä ylipäätään siitä, minkälaista on, kun yritys kokee vaikka vastoinkäymisiä tai jotkut projektit ei voi ota onnistuakseen. Ja se ensimmäinen luento käsitteli somea ja nimenomaan ehkä enemmänkin vielä tätä niin kuin tube-videoiden tekemistä. Minä itse toivoin, että minä olisin saanut sieltä enemmänkin vinkkejä sellaiseen business-somen pyörittämiseen, eli siihen, että miten erilaista on vaikka henkilöbrändin kasvattaminen versus yritysbrändin kasvattaminen, mutta kyllä tostakin aina jotakin uutta tarttuu mukaan. Terve. Niinpä kiva. Minä rupesin ajattelemaan sitä iltapäivällä jo, että tämmöinen voi tapahtua. Missä luennolla se oli? Tiedepuistolla oli semmosia yritysmaailmaa keskittyviä luentoja ja someluentoja. Kaksi kävin kuuntelemassa, kun oli just sopivasti putkeen siinä.
Olit siellä tänään töissä? Joo, kävin yhden kotikäynnin. Joo. Tuossa näytti vähän vähempi suolaa olevan tuossa makkarassa, alla 2%. Niin huomasin, että se jaloille oli ihan hyvää. Tänä aamuna ei ollut semmoinen tarkkuset jalat, kun nousin. Se on monta tassuttelua, kävelyä sillä hiljaa ja sillä lailla. Niin on tässä mikroneulos. Kyllähän silläkin on jonkun vasta. Minusta tuntuu, että se mikroneulos auttaa enemmänkin siihen, kun jos on niin kuin syviä arpia, niin sitten se nostaa niitä sillä, että niin kuin ne ei ole niin kuopalla. Mutta sitten just se, että sit jos on sitä punoitusta, niin ei se myös siltä punoitusta ole mitenkään, mutta tämä ei poistanut yhtä. Ihan älyttömän kuivaksi niin kuin karahtit nahka. Joo. Sen takia se ei sitten kuorittu. En muista, että viimeksi olisi ihan niin kuiva ollut. Ja sitten nyt oli outoa, että meillä on kuoriutu kaikki silmäympärykset. Niin kuin täältä asti ihan kaikki. Ai, vaikka kyllähän minä kiersin kuitenkin. Niin minäkin. Silloin kun me laitoin kotona sitä happoa, niin me laitoin pelkästään poskia. Niin, sanoiko se istelläs, milloin se tullaan? Joo, 10 minuutin päästä. Soitellaan. No, moikka. Mennäänkö me ensin valita kirppikselle? Joo. Soppailemma. Meillä on yleensä ollut tapana aina äiti ja mummon kanssa käydä kirppiksellä, mutta nyt meillä on mukana iskä. No niin. Pipo. Liian punainen. Liian punainen. Ei minulle ei voi mikään olla liian punainen. Jossain vaiheessa niin hamstarasin koko ajan näitä vöitä täältä kirppiksiä, mutta ne löytyy just halvalla tällaisia. Niin, on varmaan miljoona projektityötä tällä hetkellä. Ei viiti enempää osaa. Euro ei ole kyllä paha raha. Onpa seppä. Minkähän kokousta? Nämä on tietysti joku 36. Mikä hinta? Joo, aika hauska kyllä. Siitä tämmönen pullon aukasia 3 €. Eikö se ole pikkasen liian aikaista joulukoristeille, vai mitä oot mieltä? Ei se koskaan ole liian aikaista. No on, Halloween on ensi, ei saa vielä mainostaa joulu. Liian hapokasta, ei vaan pysty. Tässä on aika kiva paita. Auttaa vahvua. Sitten on pölissä. No näin. Ei löytynä mitään. Löysit siihen? Löysit siihen mitään? Ensi viikolla. Okay. Jolla on kaikkea leikurikoulutuksia. Sitten oli viitti ja sitten oli kulkupuustipäivä ja ei sit kyllä mitenkään liikuvapaa tullut. Joo. Oot sen syönyt jo? Joo. Kiitos, kun olitte minun mukana tämän päivän ja me nähdään tuohon tapaan seuraavalla videolla, joten se on... Heippa! Rillit minossa. Moros.